Joo, se oli syvää torstaa. Päivää vaan kaikille tasapuolisesti. Kello on tosissaan puoli kolme. Täytyy lähteä kaupassa käymään. Toimistolla pitää käydä. Ja ison pomojen puheella. Sitten joo, tänään tuli poliisilaitokselta sitten sovitteluun kirjelmä tai ilmoitus sovittelusta, että tämähän liittyy tähän, kun mä silloin Risto Kämäräiselle lähetin noi GoPron kamerat ja nehän tuli postissa takas. Mä hain ne tuolta Rajatorpa selliltä silloin. Siinä nyt on semmonen homma, että mä oon 10 euroa silloin jo laittanut postikuluihin. Mä laitoin ne menemään, sit 10 euroa mä jouduin maksamaan myös, kun mä hain ne. Ja lisäksi tää kaveri uhkas, että se kaveri tulee tänne Helsinkiin tai Vantaalla ajelemaan moottoripyörällä mun päälle sitten. Niin mä muistelisin jotenkin, että tää meni. Et kyllähän mä nyt niinku henkisestä pahoinvoinnista, kyllähän mä menetin yöunia, niin sen takia olin monta viikkoa olin nukkumatta, että kyllähän mä hain korvauksia Kämäräisen suunnasta. Mielellään saan ne kamerat, eihän mä niillä kameroilla mitään tee, ja se on ne maksanut jo, mutta kyllä mä hain sitten, mä hain henkisiä korvauksia kyllä tästä hommasta. Kyllä se niin pahasti pelastetti. Sano vielä, että se kaveri tulee moottoripyörällä ajaa päälle. Et kyllä siitä haetaan henkisiä korvauksia tästä hommasta. Se ei todellakaan niinku ollut mikään pikkujuttu. Kaveri syytteli heti, että mä oon joku huijari. Mä en oo lähetellyt mitään. Siellähän ne oli, sitten postilta tuli ilmoitus, että ne oli Tuusulassa jossain lajittelukeskuksessa. Ja sit siinä oli vaan todettiin, että haluanko mä ottaa ne tavarat. Onneksi mulla oli varaa ottaa ne silloin. Että mä pystyin hakemaan ne, ettei ne jäänyt sinne jonnekin. Siinähän olisi voinut niinkin käydä. Ja sitten se olisi mennyt todella hankalaksi se homma. Mähän tein tänne, mullahan on täällä YouTubessa jossain se video. Mun mielestä mä kuvasin siitä videon. Mutta joo, saa nyt nähdä, katsotaan nyt koska ne ottaa sitten yhteyttä sieltä. No se on, että mä voin suoraan viedä, niin mullahan nyt ei ole mitään, se on ihan sama. Mähän voin suoraan viedä ne kamat. Kamat sitten sinne, että ne saa hoitaa ne eteenpäin sitten. Mun ei tarvi hoitaa mitään. Mitään sitten enempää. Se oli aika törkeetä. Se kaveri alkoi uhkailemaan vielä, että moottoripyörällä ajetaan päälle. Ja nyt niinku sovittelu vielä, että mun pitää mennä johonkin saamarin sovitteluun siitä. Mä en oo tehnyt mitään virhettä. Kukakohan tässä nyt niinku oikeasti sitten, koska postihan ryssi se homma. Se ilmeisesti se kaveri on ollut hakenut sitä pakettia sieltä. Mä en niin oikein ymmärrä tätä hommaa. Mutta mä meinaan kyllä laittaa kampoihin tässä hommassa, että ei se nyt ihan noin voi mennä. Muahan viedään kuin litran mittaa tässä hommassa, jos mä en pidä omia puoliani. Kyllä mä meinaan ottaa tiukemmin ton homman nytte. Joo,
katsotaan nyt, koska sieltä tulee sitten joku Vantaan, varmaan sinnehän se on Tikkurilan poliisiasemalle tai sinne Jokiniemen, mikä se on. Sinnehän se varmaan tulee sitten se aika sinne. Mutta mä en tiedä, tuleeko tää Kämäräinen sitten itse sinne. Toivottavasti se Kämäräinen ei tuu sinne. Meinaan sitten sit tulee mielenkiintoinen homma. Mun mielestä sovittelu kyllä tulee niinku... Siellä pitäisi se toinenkin osapuoli varmaan tulla. Ei se muuten ole mikään sovittelu. Siellä. Sitten se epäili vielä, että mä en ole antanut oikeita tietoja, kun mä annoin sille, että se tekee rikosilmoituksen siitä. Se epäili vielä, että mä en ole oikeita tietoja antanut. Se epäili, että ne tiedot on väärät vielä. Siinä oli kaiken näköistä. Mä en ymmärrä sitten, miksi se ylipäätänsä alkoi sit tekemään sitä kauppaa, jos se kerran epäili jo alun perin. Että olenko minä oikein henkilö. Mutta kauan siinä meni, että sit tuli tommonen sovitteluhomma. Ja mä en ymmärrä, että minkä takia sit tommonen sovitteluhomma tulee. Että luulis, että sit olisi suoraan tullut sitten joku rikesakko tai joku. Ilmeisesti se kaveri nyt niinku huomaa, että se on tehnyt väärin. Mut mä aion kyllä pitää puoleni tossa hommassa. Se on ihan järjetöntä toi homma. Mä en ymmärrä, miten voi mennä näin vaikeaksi joku kaupan teko torissa vielä, siis ihan käsittämätöntä. Mä menetin kyllä siitä yöunet pitkäksi aikaa. Se uhkaili sillä moottoripyörällä. Tulee ajamaan päälle. Se on kyllä semmonen homma nyt, että... No eihän mulla siinä mitään hätää ole. Nyt tarvii enää miettiä sitä. Nehän tuli sieltä reissulta ne kamerat. Monta kuukautta nehän seilasi siellä postissa. Ja siinä oli vielä osoitteet ja kaikki oli ihan oikein tehty. Mä en käsitä, miten se voi olla mahdollista. Se oli just se osoite, minkä se antoi. Niin sinnehän mä ne lähetin. Mutta joo, nyt vähän iloisempi aiheisiin. Viikonloppu taas lähestyy ja tässä vesipumppuja mökillä 2 kappaletta. No yksi kappale nyt ainakin lähtee vaihtoon heti ja voi olla toinenkin lähtee. No on vähän tommosia leluja, kun ostaa tommosia halpoja mökkipumppuja. Pitäis kerralla ostaa aina kunnon pumppu. Ettei tuu tommosta hommaa. Mutta pikkuhiljaa ja vappuhan lähestyy. Sehän onkin keskellä viikkoa sitten se vappu, että sehän on ihan mukava. Mä en ymmärrä, miten se on keskiviikkona. Että keskiviikkona on pyhäpäivä. Se on kyllä ihan järjetön homma. Miksei se voinut olla perjantai tai semmoista, että on saanut pidennetty viikonlopun sit siitä. Tää vois olla vaikka torstai tai perjantai. Siinä on kans sen näköinen auto, että en tiedä. Nää
näytti ihan mafioosa peliltä. Tai joo, tässä on nyt kauppaa mentävä hakemaan lisää muistia ja ruokatarvikkeita. Sen jälkeen toimistolle. Joo. Ja kyllähän toi ihan mukavasti, niin mä nyt ainakin uskon, että 20 000 näyttökertaa saadaan rikki. Ja sit tulee se kananmuna uima-allasvideo. Se saadaan sitten tulille. Katsotaan mitä hauskaa keksitään siihen hommaan. On sekin jonkunnäköinen saavutus. Ja muistakaa katsoa niitä mun vanhoja videoita ihan sieltä alusta, mistä kaikki lähti, niin katsokaa niitä vanhimpia. Kun tää voitte laittaa siellä niitä vanhin ja uusi vissiin, niin laittakaa niitä vanhimpia. Sellaista Siemi Viper Rolleri ja Napakymppi Homokymppi. Kaikkia tämmösiä videoita. Paljon ryopin videoita siellä ja RC-veneistä ja droneista ja kaikista on esittelyvideoita ja semmosia unboxingia ja muuta. Kattokaa niitä, muistakaa myös katsoa niitä videoita. Koska nehän kerryttää kanssa siellä niitä katselukertoja, että saatais niinku vähän niillekin lisää vauhtia. Tämä on huomannut, että tässä täytyy kyllä maltilla mennä tän yleisön ja muiden kanssa. Tää on kyllä niinku, se voi olla yksi joku ratkaiseva video, mikä sitten aukaisee ton koko homman, että nytte. Kyllä mä odotan sitä ketsuppipulloefektiä vielä. Kyllä se sieltä vielä tulee. Tässä on kumminkin aika paljon näitä leppajuttuja viritteillä. Karatekausi on vielä menossa ja sit tuohon tulee kohta yksi uusi homma. No Nissan Primera ei muuten kannata ostaa. Tuo on just se tietty malli, tuo on semmosia öljypolttimia. Toikin on semmonen öljypoltin, että sininen savu nousee vaan takaa. Se oli vissiin sillä 1.6 koneella se malli, mitä ei kannata ostaa. Siinähän menikö siitä kansi? Kansi menee helposti paskaksi. Ja sinistä savu alkaa lykkäämään, kun hakee ohituskaista. Joo. Näin se menee se homma. Tää näkyy jo vesijettiinkin näköjään viedään siellä. En mä tiedä, eilen oli kyllä tosi hieno ilma. Sain hienon kuvan järven jäältä dronella. Siinä oli suunnilleen parikymmentä metriä oli etäisyyttä siihen jäälohkareeseen. Mähän ohjasin sieltä pihalta. Pihalta ohjasin sitten sinne järven pohjukuolle sen ja nappasi. Siitä oli, se on ehkä paras kuva, mitä mä oon ikinä saanut. Tai hienoin kuva, sanotaan niin. Tässä parin vuoden aikana, nyt kun mä oon räpsinyt, niin siitä tuli mun mielestä
Tuosta tuli muuten mieleen, kun oli silloin, olin siellä Trone-koulussa, niin noista työtaksoista, niin se opettaja vaan sitten tokasi, että ei alle 100 euron, ei kannata tehdä mitään keikkaa. Siitähän ei jää itselle paljon mitään. Et se on se 100 euroa, niin sehän on todella halpa Trone-kuvaukselle. Et se on, kun ihmiset ei oikeasti ymmärrä. Että se niinku, ja sitten kun on vielä hyvät kamerat ja muut. Se on tietysti, jos on semmoista perunakuvaa, niin eihän siitä voi, mutta kun on huippukamerat. Tuossakin on toi Hasselbladin kamera tuossa Mavic 2. Ja ykkösessäkin on noita rakennus... Yleensähän noista, niin tota niin... Rakennuksillakin kun kuvataan, niin siinähän on ihan tuntilikset on kohillaan. Että sehän menee niinku tuntien mukaan toi velotus, mut mun mielestä on niinku toi jo... Toi niinku yhdestä keikasta, niin... Onko se 240 tai jotain, niin... Sehän on, tota, niin on joltain 3 tunnilta se velotus aina. Koska sieltä lasketaan editointi ja käsittelyt ja muut. Sitten kun ajetaan vielä piirtopöytäohjelmien läpi ja muut, joskus kun niitä niihin merkataan, tehdään lisätäsmennyksiä ja muita kun rakennetaan, niin se on se 100 euroa on niin pieni hinta, että jos mä lähden jollekin tekemään sitä, niin se on kyllä sitten ihan väärin, niin kun jos moni luulee, että se 100 euroa on tosi kallis, mutta eihän se oikeasti ole. Jossain omakotitalon kuvauksessakin, niin jos mä otan ne kuvat, kaikki kuvat, satasella. Että mä otan sisältä. Sitä mä voin ottaa uima-altaastakin, mä voin ottaa veden alta. Kun siellä on vettä, mä voin niitäkin ottaa, kun on sukellusrobotti. Että jos satasellakin tekee koko setin, niin sehän on halpa. Se on todella halpa. Siihen hintaan sisältyy vielä muistikortti ja kaikki. Se on todella halpa. Se on niinku... Sehän on ihan niinku... Eihän se tota niin... Eihän tota niin... Monet ei sitä niin halvalla edes tee. Mulla on tota silleen, että mä en niinku siitä, se on vaan, että se pääsee niinku kuvaamaan. Sit on vaan jotain, että saa niinku jotain kuluja, koska on, tuleehan siinä bensakuluja ja tämmösiä. Et kun liikutaan ja sitten ladataan esimerkiksi automatkan aikana akut ja muut. Aina niitä ei toimistolla kerkii lataamaan, sen takia autossa on hyvä olla latauspiste. Sehän on edullinen hinta se 100 euroa siitä. Sehän ei oikeesti ole mikään kallis hinta. Se on oikeesti vähän. Mutta kyllä mä voin niitä tehdä halvemmallakin niitä kuvauksia, että jos se on omalla vapaa-ajalla esimerkiksi, kyllähän mä voin niitä tehdä ihan kaveri vaikka kahvit, jos saa pulla kahvit, niin mä voin tehdä niitä kuvauksia. Jos mä saan jonkun munkkipossu ja hyvän kahvin, niin sit siinähän saa rupatella ja muuta, että sehän on mielenkiintoista, että kyllähän mä voin tehdä silleenkin niitä, että mähän nyt on tehnyt niitä noita rakennustyömaakuvauksia, niin niitähän mä teen koko aika ja sehän on mun päätyä. Mutta mähän voin tehdä noita, koska sitä laitteistoa voi, kyllä mä silloin vapaa-ajallakin lennän, niin kuin mä eilen lensin 1,5 tuntia taas. Mökillä vetelin 1,5 tunnin setin taas. Yhden akun ajoin ihan loppuun. Mä teen kaiken näköisiä edestakas siinä sinksasia. Vähän kattelin maastoa ja muuta. Et kyllä mä pidän koko ajan sitä ja mähän pidän sitä lentopäiväkirjaa. Siitä on huomenna taas, niin kyllähän mä huomenna teen taas jossain jonkun lennon ihan varmasti.
Täytyy nyt katsoa, että missä sitä tulee sitten lennettyä, mutta siitä olisi ollut iltaa lähteä ketjut. Joo. Tää on taas hyvä tämmönen. Joo, ja sitten tuli jousiammuntaa mökillä. Mä vähän ammuin taljajousolla. Kevään ensimmäiset ampumiset siinä, niin ne oli ihan jees. Ja potkulaudalla vähän vääntelin siinä. Tää näyttää itse asiassa vähän sateiselta nyt tää. Täytyy nyt toivoa, ettei ala satamaan. Kumminkaan mökillä pitäisi tehdä kaiken näköisiä hommia taas. Täytyy toivoa, ettei ala satamaan. Jaha, siellä on kiva peräkärry, tuo lukitusturkolla oli hieno peräkärry. Tää oli oikein kunnon. En tiedä, oliko se kesätyöntekijä tai joku. Mutta joo. Tässä tuli taas tää mukava video tänne Malmille. Kyllähän mä tämmösiä mä yritän tehdä kerran viikossa tämmösen raportoinnin, että nyttenhän se oli periaatteessa hyvä tehdä nyt, kun oli toi. Oli hyvä tehdä, kun oli muutenkin asiaa tossa, niin oli hyvä tehdä toi video. Oli hyvä tehdä toi video, kun oli asiaa tossa, niin. Niin. Mutta joo, muistakaa tilata taas kanavaa. Tosissaan muistakaa katsoa niitä alkuaikojen videoita, että niitä vanhoja videoita. Niitähän teidän kannattaa katsoa, koska siellähän on kaikenlaista laidasta laitaa. Muun muassa Tony Snuker, että siis on ykkönen. Sitähän kannattaa katsoa. Siinähän oli hyvää meininkiä jo silloin. Ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin. Muistakaa syödä makaronia ja juokaa päärynämehua, niin kasvatte isoksi.